Vuoden 1952 olympiakisat pidettiin Helsingissä ja toinen olympiakaupunki oli Hämeenlinna. Helsingissä olivat kaikki muut lajit, paitsi nykyaikainen viisottelu, joka suoritettiin kokonaisuudessaan Ahveniston maastossa Hämeenlinnassa. Hämeenlinna oli oikeastaan samassa asemassa kuin Münchenin kisojen tai Berliinin kisojen Kiili, jossa järjestettiin purjehdus, tai Moskovan kisojen Tallinna, jossa niin ikään järjestettiin purjehdus. Hämeenlinnalla oli aivan selvät olympiakaupungin tunnusmerkit, joita ovat olympiatuli, joka paloi täällä Ahveniston urheilukeskuksessa 6 päivän ajan. Täällä myöskin kilpailtiin koko 5 ottelu, kaikki 5 lajia, juuri Hämeenlinnassa ja Ahvenistolla. Ja lisäksi viimeisenä varmana olympiakisojen olympiakaupungin tunnusmerkkinä on se, että täällä jaettiin myöskin olympiamitalit. 9 mitalia joukkuekilpailussa, 3 maata kohti ja lisäksi tietenkin henkilökohtaiset 3 mitalia. Suomi saavutti näissä kisoissa joukkuepronssia, joka näissä kisoissa oli ensimmäistä kertaa mukana olympialajina. Sitä ennenhän tietenkin nykyaikainen viisottelu oli ollut jo vuosikymmenien ajan henkilökohtaisena lajina. Myöskin Helsingin kisat olivat sikäli erikoiset, että Neuvostoliiton joukkue oli ensimmäistä kertaa olympiakisoissa mukana juuri Helsingin olympiakisoissa ja myöskin täällä Hämeenlinnassa joukkueellaan. Täällä meillä on mukana tässä meidän ryhmässämme 43 vuoden takaiset pronssimitalimiehet, jotka ovat tulleet tänne Hämeenlinnaan muistelemaan näitä aikoja ja kertomaan joistakin sellaisista yksityiskohdista, joista me nyt ja myöskin tulevat polvet ovat kiinnostuneita. Täällä istuu tuolla vasemmalla Lauri Vilkko, joka oli silloin olympiakisojen aikana nuori tykistoluutnantti. Myöhemmin hän sitten siirtyi Everstinä eläkkeelle ja asustaa nykyisin Hyrylässä. Hänen vieressään on Olavi Rokka, joka nuorena juristina osallistui olympiakisoihin. Hän oli juuri valmistunut sieltä tiedekunnasta ja juristin uraa hän jatkoi niin, että Hyvinkäällä asuva eläkeläinen on elämäntyönsä tehnyt henkikirjoittajana. Ja sitten tässä vieressäni on Olavi Mannonen, joka on oikeastaan, kuten hän tässä tänään ennen tämän meidän videoinnin alkua kertoi, että hän oikeastaan meni Helsinkiin ratsupoliisiin siitä syystä, että hän saattoi olla hevosten kanssa tekemisissä, joka on nykyaikaisen viisottelun tärkeä laji. Ja hänestä tulikin ratsupoliisi, josta tehtävästä hän on siirtynyt eläkkeelle ja tällä tavoin sinä asut kai Helsingissä vieläkin. Kyllä. Jos me esitellään teidät kuitenkin nyt tässä sillä tavoin, että jokainen kertoo teistä omat vaiheensa ennen vuoden 1952 kisoja ja niiden jälkeen nimenomaan niin, että me kulminoidumme tässä tähän nykyaikaiseen viisotteluun. No, jos sinä vaikka... On mukavampi, jos Vilkko aloittaa. No, sopii näin. Hän on vanhempi, kato, hän aloittaa vähän aikaisemmin. No sitten, sehän sopii hyvin. Ole hyvä. Kerro sinä. Minä olen tässä niin kuin vähän veteraani tässä ajan porukassa. Eli se kulminoituu siihen 52 olympialaisiin. Tämä minun kilpailuurani tavallaan, jolloin Olavi Mannonen ja Rokan Olli aloittivat tavallaan sitten, tai jatkoivat siitä sitten eteenpäin. Minä aloitin viisottelun kadettikoulussa. Lähinnä se ratkesi sillä, että siellä oli joko valittavana nyrkkeily tai miekkailu. Ja minä kyllä pyrin niin kuin nyrkkeilyporukkaan, mutta määrättiin kuitenkin miekkailuryhmään ja siellä siitä sitten edelleen
tulivat nämä muut lajit mukaan ja kadettikoulu antoi sitten sellaisen ponnahduksen tähän viisottelun, nykyaikaisen viisottelun harrastukseen. Siellähän oli yksi niistä maan harvoista uimahalleista silloin, taisi olla toinen uimahalli Yrjönkadun uimahallin lisäksi. Ja sieltä tämä sitten lähti liikkeelle. Siellä oli nyt jo edesmennyt Olavi Larkas, oli liikuntakasvatus upseerina ja hänellä oli vahva tuntuma viisotteluun ja hänen opastuksellaan, ohjauksellaan sieltä kadettiporukasta, kadeteista valittiin sitten ne, jotka lähinnä uimataidon, yleiskunnon ja murtomaanjuoksutesteissä osoittivat tiettyjä ominaisuuksia, jotka sopivat nykyaikaiseen viisottelun harrastukseen. Ja sitten tämä miekkailu tietysti oli siellä oli ohjattuna. No milloin oli ensimmäiset kilpailut teillä? Ensimmäiset kilpailut, siellähän oli näitä sisäisiä kilpailuja, mutta ensimmäinen kilpailu oli 1947 Tukholmassa. Tällainen tosiaan niin kuin jo kansainvälinen kilpailu. Oliko se nimeltään vielä sotilasviisottelu silloin? Vai? Ei, kyllä se oli nykyaikainen viisottelu. Kyllä oli nykyaikainen viisottelu oli silloin. Ja niin se on ollut olympialajina ollut koko ajan sitten tietysti. Siinä oli seuraava vuosi oli sitten Lontoon olympialaiset, 48. Se oli 48 oli sitten Lontoon olympialaiset. Sinä et ollut vielä siellä mukana? Olin mukana siellä. Ai siellä olet mukana? Niin. No mikäs se menestys siellä oli? Ja Lontoossa olin henkilökohtaisesti 4. Sehän oli hieno pelinavaus. Kyllä, ja silloin meillä olisi ollut mahdollisuus joukkue voittoon, mutta silloin ei ollut vielä tämä joukkuelaji ei ollut silloin ei ollut virallisena kilpailulajina. No oliko Hämeenlinnan kisojen ja näiden Lontoon kisojen välillä jotakin muita merkittäviä kisoja, joihin osallistuit? No siinä oli joka vuosi oli maailmanmestaruuskilpailut. No miten menestyit niissä? Niissä kaiken kaikkiaan ensimmäinen oli Tukholmassa ja siellä saavutin hopeaa henkilökohtaisesti ja samoin myöskin joukkueena. Ja siis MM-kisoissa oli jo joukkue, mutta ei ollut. Siellä oli, kyllä. Joo, siellä oli. Ja sitten 50 oli sitten Bernissä ja siellä saavutin pronssia ja henkilökohtaisesti ja joukkueena oltiin taas hopealla siellä ja sitten 51 oli Ruotsissa taas nämä kisat ja siellä sitten tuli hopeaa taas henkilökohtaisessa sekä joukkueessa. Aika hieno menestys. No, mutta ei vaan. Ei kultaa, ei tullut. Ei kultaa. No mitäs myöhemmin sitten Hämeenlinnan kisojen jälkeen? No Hämeenlinnan kisojen jälkeen minulla alkoi jatko-opiskelut kapteenikurssilla silloin syksyllä ja se oikeastaan sitten pakko katkaista siihen jo. Siellä annettiin jo ymmärtää sitten, että koulun johtaja, että ei tänne urheilijoita tarvita. Jaha, no sä et osallistunut sitä. Sen jälkeen oli sitten semmoista kutsukilpailut, oli vielä Budapestissa, jossa kansainvälinen kilpailu, johon sitten kutsuttiin meidän nämä Helsingin olympialaisiin tai Hämeenlinnan olympialaisiin osallistuneet mukaan, että se oli niin kuin viimeinen kilpailu sitten siellä. Mutta se oli jo tavallaan semmoinen jäähdyttelykisa. Ja sitten jatkoivat nämä muut. Et sen jälkeen kyllä olin Viisotteluliiton hallituksen varapuheenjohtajana ja myöskin Viisotteluliiton edustajana SVOL liittovaltuustossa, mutta ei varsinaista kilpailuura katkesi sitten siihen. No hyvä. Käytännössä siihen. Tämä oli hieno ura kuitenkin. Erittäin hienoja menestyksiä, kyllä, vaikka se kulta jäi puuttumaan. Muistella, mutta sitten tuli nämä nuoremmat riviin mukaan. Annetaan tälle toiselle Olaville sitten puheenvuoro. Mistä se kipinä syttyi sulla? Sinä, joka et ole ollut tekemisissä
niin kuin nyt upseeri on tekemisissä ammunnan ja hevosten kanssa ja sinäkin olet aseen kanssa ja hevosten kanssa, niin miten sinä sitten? Melkein opiskelijapoika. Niin, mä aloitin aika myöhään, suhteellisen myöhään silloin vuonna 50 vasta nykyaikaisen viisottelun. Se sai kipinä ehkä alkunsa näistä suomalaisten suhteellisen hyvästä menestyksestä siellä Lontoossa. Ja sitten mä luin yhden Ville Groothin kirjoituksen, joka oli olympiavoittaja, ruotsalainen. Joo, niin joo. Siitä tuli myös sellainen kipinä. Tosinhan mä olin harjoittanut siis aika monipuolisesti urheilua jo syntyisin Viipurista, niin Viipurin urheilijoissa olin siellä kaikissa näissä yleisurheilujutuissa ja sitten hiihdossa ja Viipurin reippaassa voimistelussa ja sitten vetehisissä opiskeluaikana täällä Helsingissä niin uintia harjoitin aika lailla ja sitten hiihdossa olin esimerkiksi Helsingin oppikoulujen mestari aikoina, niin vaikka se nyt taso oli aika heikko, mutta monipuolinen urheilija. Niin monipuolinen, niin Suomen oppikoulujen mestaruuskilpailussa oli 5. Että se tausta oli aika hyvä kyllä sitten. Siitä täytyi vaan sitten ratsastusta ja miekkailua ja No miten se ratsastus, missä sä löysit ne hevoset harjoitteluun? Niin, mä olin silloin jatkosodan aikana olin tykistössä, kenttätykistössä ja siellä oli hevosia käytettävissä meillä ja siellä mä ratsastelin niille ja sain sellaisen innostuksen siihen ratsastukseen myös, että se jotenkuten meni siinä ja sitten niin ennen olympialaisiahan oli oikeastaan paras sijoitus oli sitten Ruotsin mestaruuskilpailussa, oli toisena vuonna 1951. Ja sitten sen jälkeen oli sellaista vaihtelevaa menestystä Ruotsissa. Mä pärjäsin, mitäs me oltiin silloin kerran Ruotsin mestaruuskilpailussa 53 vai 52, kun se oli. No miten sitten Hämeenlinnan jälkeen? Hämeenlinnan jälkeen sitten oli tosiaan Budapestissa, meni toi ase epäkuntoon, että siellä olisi ollut ehkä sinne 6 parhaan joukkoon mahdollisuudet, mutta se meni sitten. Ja mä olin kyllä aika hyvässä kunnossa silloin 56, mutta sitten se valinnat ei osunut. Oli Melbournein kisat valinnat ei sitten osunut. Että sitten, mutta miekkailussahan mä olin kyllä sitten Pariisissa vuonna 1957 niin maailmanmestaruuskilpailussa niin kuin paras pohjoismaalainen. Tosin sekin oli 13 sijaa, mutta kuitenkin melkein ne maailmanmestaruuskilpailut on kovempia, koska siellä olympialaisissa saa vain 3 edustaa maata, mutta maailmanmestaruuskilpailussa niin se on kai 6 saa edustaa. Niin näistä kovista miekkailumaista esimerkiksi Pariisissa, niin siellä oli Unkari ja Ranska ja Italia, jotka oli, että sikäli se oli ehkä. Oliko tämä miekkailu mielestäsi paras laji? No se oli paras laji. Mä olin silloin 52, niin mä otin ammattilaisten maailmanmestari Eduardo Alaimolta tunteja melkein koko vuoden. Niin mulla oli se teoria hyvin kyllä hallinnassa, että siinä voi ehkä myöhemmin kertoa tuossa miekkailusta sitten. Niin, puhutaan tästä miekkailusta. Siinä oli Lauri Vilkon kädessä juuri tämä kalpa, jolla nämä pisteet sitten hankitaan ja me mennään kai uudelleen vielä siihenkin. Siihen, joo. Ja siinä on tämä suojus myöskin, kasvosuojus. Kyllä. Ja näin ollen niin siirrytään eteenpäin toiseen Olaviin niin, että sinä jo tässä vilautitkin sitä, että yhtenä pontimena sinne poliisitoimeen menossa oli se, että saa ratsastaa, mutta miten se alkoi tämä viisottelu varsinaisesti? No minun viisottelu alkoi ihan samalla lailla kuin Olavi Rokankin. Silloin nuorempana tuli harrastettua monenlaista urheilua ja kiinnostus heräsi just Lontoon olympiakisojen jälkeen. Vuoden 1949, se oli ihan myöhäistä syksyä, kun Olavi Larkas, jonka Vilkko mainitsi tuossa, niin hän pisti uimahalliin tämmöisen lapun, että nyt kerätään uimareita viisotteluharjoituksiin. Ja tämä oli se kipinä, mikä tietysti minutkin sytytti ja Olli Rokka oli se, joka sitten varsinaisesti mut veti viisotteluun mukaan. Mutta täytyy mainita, että tuo mun oikeastaan urheiluurani alkoi 1947, kun tunnettu Tauno Jorasmaa, joka on urheilutoimittajana tunnettu, niin hän sanoi, että tule nyt vetehisiin uimaan, kun siellä on puutetta vesipallon pelaajista ja uimareista yleensä. Ja tämä uinti oli mun sitten niin kuin paras laji alussa,
koska mä olin sitä jo harjoittanut 47 sitten 49, kun tämä Larkas näitä porukoita kokosi. Mulla oli sitten se huono puoli, että mä olin sopinut, että mä lähden Ruotsiin 50 syksyllä ja toiset harjoitteli täällä 50 koko vuoden ja mä läksin syksyyn 50 ja tuli vasta keväällä pois, enkä Ruotsissa pystynyt yhtään harjoittelemaan, että sitä varten mun miekkailu jäi hyvin surkeaksi, että kun tultiin tänne Hämeenlinnan olympialaisiin, niin mä en ollut miekkailu kuin 1 vuoden. Ja Hämeenlinnassa nyt satuin sitten pärjäämään tämän ansiosta, että menin sinne ratsupoliisiin ja kehitin siellä niin kuin pääasiassa ratsastusta ja Hämeenlinnan kisoissakin sijoituin sitten toiseksi. Ja en voi olla mainitsematta, että mun lähtönumero oli 6. Ja koko päivän sitten jännäsin, että kuka menee paremmaksi, kun mä siinä vaiheessa johdin kilpailua. Ja viimeinen mies, joka oli Lasse Hall, hän ratsasti 51. ja meni ohi sitten minusta. Koko päivä kuulutettiin, että Mannonen johtaa kilpailua, mutta siihen se sitten lopahti, kun Hall tuli maahan. Tuleva kultamitalimies. Tuleva kultamitalimies, joo. No seuraava päivä sitten tämä miekkailu, niin se oli meille kohtalon päivä Vilkon kanssa. Molemmat epäonnistuttiin, mutta siinä oli paljon kyllä sen viimeaikaisen valmentautumisen syytä, että ei osattu valmentautua herkistää itseämme, vaan treenattiin ihan liian pitkää miekkailua. Alaimo oli meidän mukana ja tämmöistä, niin mä laskin sen, niin kuin sen huonon puolen syyksi vielä. Miten se menestys sitten sulla oli? Mitalien tulot? Tässä Helsingissä sitten meistä sijoituin kovan juoksukilpailun jälkeen, että Vilkon Lasse vähän voitin juoksussa, niin sijoituin 5. Helsingin kisoissa ja Vilkko jäi sitten 7. ja sitten oltiin niin kuin pronssimitalilla joukkue. Niin sä puhut Hämeenlinnan kisoista, Hämeenlinnan vaikka sanoit Helsingin kisat. No niin. Mutta mä tarkoitin, että saitko sä ennen näitä Hämeenlinnan kisoja, saitko jotakin merkittäviä sijoituksia? Kun en mitään merkittävää kisaa käynyt sitä ennen läpi, joo. Että ensimmäinen periaatteessa, olihan Ruotsi-Suomi maaottelu ollut samana keväänä, mutta että Helsingin olympiakisat oli niin kuin ensimmäinen kansainvälinen kilpailu, missä mä olin mukana. Mutta sittenhän vasta se mitaliputki aukesi näitä Hämeenlinnan kisojen jälkeen. No Hämeenlinnan kisojen jälkeen 53 oli sellainen vuosi, että Viisotteluliitolla ei ollut varaa edes lähettää meitä maailmanmestaruuskilpailuihin, vaikka oltiin Hämeenlinnassa pronssilla. No se vuosi meni 53 sitten kaikennäköisissä pikkukilpailuissa. Voitin kyllä 1 kilpailut Tukholmassa silloin 53 keväällä, että se oli aika merkittävä tapaus. Todennäköisesti ainut suomalainen, joka on voittanut tämmöiset kisat ulkomailla. Sen jälkeen 54 alkoi sitten kova yrittäminen 54 kisoihin, ne oli Budapestissa ja meillä oli siellä vähän huonoa tuuria Budapestissa, että ei pärjätty joukkueena eikä pärjätty henkilökohtaisessakaan kisassa. Joo, 1955 lähdettiin sitten Sveitsiin maailmanmestaruuskilpailuihin ja siellä allekirjoittanut onnistui aika mukavasti, sijoituin hopealle. Ja se oli niin kuin aika mukavaa valmistautumista sitten Melbournen kisoja varten. Ja 56 lähdettiin sitten mestaruuskilpailujen jälkeen tietysti karsittiin kovasti tätä joukkuetta ja valitettavasti Olavi Rokka joutui jäämään Melbournen joukkueesta pois. Siinä oli Katter pyrkimässä siihen joukkueeseen ja liitto teki sitten valinnan Rokan ja Katterin välillä. Ja meille se oli tietysti vähän ikävää kilpailijoille, kun me oltaisiin haluttu yhtä mielellään Rokka mukaan sinne Melbourneen. No Melbournen tulokset oli sitten sellaiset, että me sijoituttiin joukkueena siellä pronssille. Siellä oli Väinö Korhonen siis 3. miehenä ja Korhosen kanssa käytiin kova kamppailu sitten mitaleista ja Lasse Hall sielläkin voitti. Mä sijoituin hopealle ja Väinö Korhonen sijoittui pronssille. Joo. Mitäs sen jälkeen sitten vielä tuli? No sen jälkeen tuli 57 ja 58 mä huilasin vähän sen viisottelusta. 59 läksin mukaan täydellä teholla, mutta just ennen maailmanmestaruuskilpailuja niin mä palellutin polveni kerta kaikkiaan, että mä en pystynyt miekkailemaan yhtään, kun ei pystynyt olemaan kyykyssä. Ja jouduin luovuttamaan niin kuin paikkani sitten 3. miehelle, mutta oli jo valittu niin kuin tuohon MM-kisan joukkueeseen. Ja 60 olympiakisoihin oli sitten täyspaino päällä ja olin valtavan hyvässä kunnossa, mutta meille tuli
pikkusen ennen Rooman olympiakisoja tuli yksi irlantilainen miekkailuopettaja Helsinkiin ja se sattui olemaan pikkusen hullu mies. Se prässäsi meikäläistä pari tuntia päivässä niin paljon, että mulla vasemmasta ponnistusjalasta miekkailussa niin irtos lihas luusta ja tämä teki sen, että Rooman olympiakisoihin osallistuminen jäi niin kuin varamiehen kohtaloksi ja Lohi varamiehenä pääsi sitten Rooman joukkueeseen. Siihen kuului sitten Lohi ja Lindeman ja kukas nyt oli kolmantena Roomassa, voi kun Katter tietysti, joo. Katter, Lohi ja Lindeman. No sinä rupesit jäähdyttelemään sitten vähitellen tämän loukkaantumisen jälkeen niin vuoden kesti se ennen kuin pystyi kunnolla kävelemään kunnolla. No se teki sen, että sitten alkoi työolosuhteissa koulunkäynnit ja muut, niin ei riittänyt enää millään aika viisotteluun ja näin ollen lopetin sitten niin kuin 60 jälkeen viisottelun ja jatkoin jotain kolmiottelua ja semmoista. Hyvä. No tässä nyt on esitelty nämä meidän kilpailijat varsin perusteellisesti ja tiedetään, että heillä on paljon muitakin saavutuksia kuin pronssimitali Hämeenlinnasta. Ja nyt me kuitenkin menemme eteenpäin sillä tavoin, että siirrymme ensimmäiseen viisottelulajiin, ratsastukseen, joka suoritettiin sillä tavoin tällä Ahveniston maastossa, että lähtöpaikkana oli Raviradan alue. Silloin sanottiin tätä aluetta Raviradaksi, nyt ne on Pullerin kentät. Sieltä lähdettiin 5 kilometrin mittaiselle maastoradalle, jonka varrella oli 24 erilaista maastoestettä, jotka muuten kaikki on kuvattuna hyvin tarkasti ja niistä on olemassa piirrokset myöskin. Ja tämä rata lähti Pullerin kentiltä kohti Viisarin tienhaaraa. Sieltä se eteni kohti Parolan, oikeastaan Kahtoilammin takaa Parolan tienhaaraa kohti. Ja sieltä se lähti Ahveniston harjulle, ylitti harjun, suunnilleen sieltä Vuorentaan vanhainkodin kohdalta ja sieltä tultiin harjun reunaa kohti Ahveniston järven päätä ja Ahveniston järven reunaa tultiin maaliin tänne kisa-alueelle. Tällä tavoin rata kulki ja hevoset, joita oli koulutettu ennen tätä ratsastustapahtumaa, niin tietojeni mukaan ne arvottiin, mutta Lauri Vilkko, miten siinä nyt sitten oikein kävi? Teidätkin arvottiin lähtöjärjestykseen, hevoset arvottiin. Minkälainen mahdollisuus oli saada selvyys siitä, millainen hevonen oli sattunut omalle kohdalle? Niin, joo, tämä systeemi tässä ratsastuksessa oli silloin näin juuri, että ensinnäkin arvottiin tämä lähtöjärjestys ja sitten hevosten arvonta tapahtui, en muista, pari tuntia aikaisemmin ja sitten hevosen sai haltuunsa tavallaan 15 minuuttia ennen lähtöä, jolloin pääsi ratsun selkään ja tutustumaan sen ominaisuuksiin. Muutama harjoitushyppy matalalla esteellä oli siinä mahdollista ja ei siinä kovin paljon aikaa tähän ollut. Jonkinlaisen tuntuman hevoseen sitten pystyy saamaan, tietynlainen lämmittely ja sitten 15 minuutin kuluttua piti olla sitten lähtö valmis ja kaikki reilossa ja mahdollisimman hyvin hevosen kanssa oli päästävä sinuiksi. Kyllä joo. Tässä on Olavi Rokan ratsastuskypärä. Sanottiinko tätä kypäräksi vai lakiksi vai mistä tätä sanottiin? Se on siis, ainakin se on kova. En tiedä miten se, ai tää on korkkia. Nyt kai se on ihan eri materiaalia. Muovia ehkä nykyään. Muovia, mutta miten suuri merkitys on hevosella, sillä arvonnalla? Mitäs sinä sanoit? Niin, näissä suurissa kilpailuissa, maailmanmestaruuskilpailuissa ja olympialaisissa niin aika hyvä materiaali ja sitten se karsitaan vielä parhaimmat ja huonommat pois. Siihen aikaan ainakin kai se nykyäänkin on sama. Että mä katsoisin, että tämmöisissä suurimmissa kilpailuissa niin se on aika tasaisia ne hevoset, mutta sitten esimerkiksi Suomessa, jos on vähän hevosia Suomen mestaruuskilpailussa, niin siellä voi saada sitten vähän paremman tai vähän huonomman hevosen.
Mutta että aika tasasta kyllä on näissä suurissa Ne oli kilpailuissa. hankittu nämä hevoset 4 vuotta aikaisemmin Puolasta ja puolustusvoimat sitten kouluttivat näitä. Oliko ne Ypäjällä vai? Ne oli Ypäjällä suurimmaksi osaksi. Ja siitä sitten pikkuhiljaa sitä karsittiin koko ajan parhaat ja huonoimmat pois niin, että saatiin sitten se riittävä määrä 60 hevosta, niin sitten... Joo. Että ne oli ilmeisesti aika tavalla tasapäisiä, sillä tämmöisen maalikon mielestä niin sitä kuvaa se, että ratsastajana erittäin hyvä mies Olavi Mannonen tuli toiseksi tässä ensimmäisessä lajissa ja oli hyvä hevonen ja hyvä ratsastaja, näin kai se oli. Että... No kyllä täytyy sanoa, että kyllä se hevonen yleensä ratkaisee aika paljon, siis liian paljon viisottelussa ratkaisee hevonen, että jos on huono tuuri ja saa kaiken kilpailun huonoimman hevosen ja toinen saa kilpailun parhaan hevosen, niin ero on aika suuri sillä välillä. Jaha. No siinähän kävi sillä tavoin, että sinä joka tapauksessa tuli toiseksi ja se Halhan sen voitti, joka tuli kultamitalimieheksi. Valitettavasti hän sai arpoa uudestaan, kun hän sai liian huono hevosen ensimmäisessä arvonnassa. Niin toi tämmöinenkin juttu kiertää vieläkin viisottelupiireissä, että Lasse Hallille järjestettiin uusi arvonta ja sitten hän sai vetää tämän parhaan hevosen, jolla hän sitten voitti koko kilpailun. Ja hän lähti siellä jossakin häntä päässä. Ihan viimeisenä. Ratsasta. Sinä lähdit myöskin aika viimeisenä vai? Ei kun maastojuoksussa sinä olit. Maastojuoksussa. Joo. Joo, nyt en ihan lähtönumeroa muista varmasti, mutta siellä loppupuolella muistaakseni ratsastuksessakin. Mutta sittenhän siinä kävi sillä tavoin, että siinä nykyisessä tulosluettelossa saattaisi olla, että ratsastuksen voitti tai tuli toiseksi tai kolmanneksi Olavi Rokka. Mutta näin kerrotaan näissä historiakirjoissa, että sinä toiseksi viimeisellä esteellä lensit Satulasta. Niin, se oli tietysti kaikkia selityksiä voi aina keksiä, mutta tietysti ensimmäinen ehkä selitys on se, että me vedettiin varsinkin Olan kanssa liian myöhään se harjoittelu. Pari päivää ennen vasta kilpailua lopetettiin. Et se oli vähän valmennuksessa siinä minusta oli suuri virhe, että oli aika lailla, siinä olisi pitänyt ehkä viikko pitää väliä ja sitten toinen oli mun kohdalta se, että mä otin liian ohutpohjaiset saappaat. Mä otin ne mun olisi pitänyt ottaa sitten ne paksupohjaiset. No mitä vaikutusta sillä oli? Siellä väsy siihen jalka lepäsi siis kovassa leveämmällä alueella. Joo, se oli liian ohutpohjaiset ne saappaat siinä. Rasittu sitten ehkä se, että vaikka mä olin lukenut paljon ratsastuskirjallisuutta, josta juuri mainostettiin sitä, että 2 viimeistä estettä on kaikkein vaikeimmat, että muista nyt ja paino mieleen, niin se väsymys jotenkin sotki siinä, vaikka mulla oli hyvä hevonen, ei voinut mitään moittia hevosta, että se pelkkä väsymys siinä sitten oli varmaan se suurin syy. Niin, se oli toiseksi viimeinen este, joka on siinä Ahveniston saunan kohdalla. Joo. Sellainen este tämän piirroksen mukaan, joka löytyy muun muassa tästä meidän olympiakirjasta, sellainen este, joka on jyrkässä mäessä leikkaus. Alashyppy. Joo. Ja miten sä lensit siinä sitten? Niin, sekin vielä se yksityiskohta, että se lisättiin tämä este siihen Nürsenin vaatimukset ihan siinä loppuvaiheessa ennen kuin kilpailut alkoi. Muistaakseni sen kohdan? Mä muistan, kun siinä oli, se lisättiin Nürsenin vaatimukset. Siis on ruotsalaisen joukkueen johtaja. Joo, kerran. Entinen kultamitalimiehes. Ja sikäli se oli vähän huono meikäläisen kannalta, että tämä oli viimeinen kilpailu, jossa oli sijalukusysteemi. Jos olisi ollut siis pistelaskusysteemi, niin mä olisin saanut 900 pinnaa siitä, että se olisi muuttanut tilanteen, mutta se sattui näin huonosti, että siis se, joka sai vähiten sijalukua, sehän voitti tämän vanhan systeemin mukaan. Mutta kuitenkaan ratsu ei karannut sitten. Ei karannut, mä sain pidettyä sitä kiinni. Niin mistä se johtui se syöksyminen sieltä? Niin, mä vaan putosin, mä olin niin ventti siinä, että mä vaan putosin. Nyt on huomioitava, että ratahan oli silloin 5 kilometriä. Joo. Ja se kesti noin 10 minuuttia ratsastaa se 5 kilometriä. Ja siinä joutuu todella siis ratsastaja ratsastamaan, se ei ole mitään ookaamista siellä selässä, kun menet jokaiselle esteelle erikseen ja hyppöt. Mä muistan kun eilisen päivän sen, kun mä olin katsomassa, mä olin tullut jo maaliin, koska mä lähdin 6.
Ja muistan kun eilisen päivän, kun nähtiin, kun Olli tuli aika kovaa siihen alashyppyyn ja sitten hevonen rupesi yhtäkkiä voimakkaasti jarruttamaan. Olli valuja, me katsotaan putouksia. Voi että se valuu alas, ei se niinku lentänyt alas. Niin, vaan joo, hevonen siis pysähtyi väsynyt siihen. mies. Väsynyt mies, joo. No sittenhän se piristyi kyllä, kun se oli maassa ja toi nousi kiireesti hevosen selkään takaisin. Ja sitten se oli helppo sille hevoselle se hyppy, mutta mä luulen, että se oli outo sille hevoselle se hyppy. Niin, sen takia sitä ei ollut harjoiteltu. Sitä ei ollut harjoituksessa, joo, ja sen takia meiltä meni kaksi kyllä. seikkaa sitten, että se oli Joo, siinä jäi näkemättä minultakin tämä, kun mä olin siellä lähtöpaikalla. Joo. Siellä Pullerinmäellä päin ja muutenhan nämä kilpailut tuli seurattua hyvin tarkasti. Tässä Hämeenlinnan olympialaiset kirjassahan on tämä esterata. Täällä se lähtee täältä Pullerilta ja kiertää tuolta tänne Ahvenistolle. Ja täällä alhaalla on kaikkien näiden esteiden kuvat piirroksina, joka on tietenkin hieno juttu, että ne on säilytetty. Ja tässä on tämä toiseksi viimeinen tämmöinen alashyppydivinen. Joo, se on tässä rinteessä ja siinä alas tulo tulee. Joo. No mennään vielä tuohon pistelaskuun, jos sä Lauri kertoisit vielä sen periaatteen, millä siis kultamitalit ja muut sijoitukset määräytyy, eli sijalukujen perusteella, se on siis ihan selvä, mutta voisit vielä kerrata sen, ja miten nykyisin se tapahtuu? Niin, nykyiset, sen vielä muistan hyvin, se oli aika yksinkertainen, se oli sijalukusysteemi, sijaluvut laskettiin kustakin lajista yhteen, ja sitten nämä joukkuekilpailun ratkaisua varten nämä kunkin kilpailijan saavuttamat sijaluvut laskettiin taas yhteen. Mutta sieltä poistettiin ne joukkueet, joilla ei ollut joukkuetta, vaan oli yksilöinä sijoittunut. Se poistettiin ainoastaan miekkailun kohdalta. Jostakin minä muistan. Miekkailussa ei lasketa niitä voittoja pisteeksi, jotka tulee niin sanottuja henkilökohtaisia miehiä vastaan saavutetuiksi. Muissa lajeissa se ei vaikuta. Ja tämähän johtui siitä, että siis ei ollut 3 henkilöä muutamilta mailta. Niin, kaikilta mailta ei ollut 3. Niin, ole hyvä, jatkas vielä siitä nykypistelaskusta. Niin miten se määrittää? Minun täytyy sanoa, että se pistelaskusysteemi juuri sitten Hämeenlinnan olympialaisten jälkeen vaihtui ja siinä on tapahtunut kai muutoksia senkin jälkeen, että Ala Mannanen kyllä sen Kuka on seurannut parhaiten teistä sitä? Joo, no pistelaskusysteemihän muuttui juuri, niin kuin Lauri sanoi, niin Helsingin olympiakisojen jälkeen, ja jokaiselle lajille on määrätty 1100 pisteen maksimi, josta lähdetään sitten pudottamaan alaspäin pisteitä, mutta myös on toisissa lajeissa tietysti mahdollisuus mennä ylöskin päin siitä 1000, se oli vaan niin kuin ratsastuksen kohdalta alussa tämä 1100 pistettä. No nythän niitä on korjattu tämän viisottelun kohdalta senkin jälkeen monta kertaa, koska viisottelun luonnehan on muuttunut hirveän paljon. Jos tässä vaiheessa voin kertoa, niin esimerkiksi ratsastus oli ennen 5 kilometriä, nyt se on vain 600 metriä. Se on kentällä, siis esteratsastusta varsinaisesti. Meillä se oli maastoratsastusta. Miekkailu on muuttunut sillä lailla, että meidän aikana se kesti noin, sanotaan, 8 tunnista 12 tuntiin vähintään. Ja nykyisin se kestää noin 3 tuntia. Se on muutettu, meillä kesti 5 minuuttia, nykyisin se kestää 1 minuutin, jokainen jokaista vastaan. Joo. Ja sitten nyt otellaan myös eri niin kuin ryhmissä, että ei otella jokainen jokaista vastaan. Mitäs jos ei tule minuutissa pistoa? Siinä häviää molemmat. Aha. Joo. No. Sitten toi ammunta otetaan ensiksi. Se on muuttunut niin paljon, että nykyisin ammutaan ilmapistoolilla ja seisovaan tauluun. Me ammuttiin tällä pistoolilla ja kääntyvää tauluun. Et siis se on aivan erilaista. Uinti ja maastojuoksu ovat pysyneet samana. Hyvä, tämäkin tuli selville. Toisin sanoen, silloin kun oli nämä Hämeenlinnan kisat, niin silloin semmoinen maksimi pistemäärä, jonka saattoi saada voittaja, oli 5 pistettä. Jokaisessa lajissa 1. Ja se on tietenkin mahdottomuus, mutta mitä vähemmän pisteitä, sen paremmin sijoittuu. Näinhän se oli. Miten tässä sitten, niin mulla on tässä merkittynä tähän paperiin, että sinne myytiin tänne ratsastuskilpailuihin 1780 lippua.
siellä oli sekä lähtöpaikalla että maalialueella, sanotaan nyt puolet ja matkan varrellakin joitakin, mutta se oli kisojen suurin lippujen määrä. Uintiin tuli sitten myöskin tuommoinen 1400 lippua myytiin sinne maa-uimalan katsomoon. Mulla on semmoinen käsitys, että jollakin tavoin oli ratsastuksessa kilpailun jälkeen punnituksella merkitystä. Oliko joku punnitus? Punnitus, siinä piti siis tämän ratsastajan ja satulavarustuksen, siinä oli määrätty paino, 75 kiloa. joka punnittiin ennen kilpailua. Ei sitä kilpailun jälkeen enää sitten. Punnittiin. Joo, se piti olla myös maalissa sama paino, että toi... Pystynyt pudottamaan välillä pois. Joo, Siis lisättiin satulaan niitä painoja sitten, jos se... Mies ja satula. Mies ja satula 75 kiloa. Kyllä. Ja jos ei ollut mies tarpeeksi painava, niin sitten pantiin lisäpainoja satulaan. Ahaa, siinä Ja haluttiin poistaa semmoiset höyhen sarjan miehet. Kyllä. Joo. Jaha. Se niin kuin tämän matkankin takia 5 kilometriä, niin se on niin kuin kaikille hevosille silloin samanlainen. Nimittäin tämä kysymys johtuu siitä, että tässä kirjassa on yksi valokuva, missä joku kilpailija seisoo puntarissa ja roikottaa satulaa kädessään, niin että kyllä tämä kuuluu asiaan. Sitä ei tiedä, onko nykyisin enää tämmöisiä. Se on voimassa vieläkin edelleen. No hyvä. Ehkä me tämä ratsastus jätetään tähän ja siirrytään seuraavaan lajiin. Tässähän on aivan tarkoin määrätty, missä järjestyksessä nämä suoritetaan. Että ensin on ammunta ja sitten tulee tämä raskas laji miekkailu. Ei. Vai? Miekkailu on juuri ratsastuksen jälkeen. Niin, mä tarjoan ensin ratsastus ja miekkailu. Joo. Joo, ratsastus ja miekkailu, sanoinkaan väärin. Ja tämä miekkailuhan suoritettiin Ahveniston sillä alueella, jossa nykyisin on nämä laululavaportaat siinä rinteessä, jotka Sulasolin laulujuhlia varten olympiakisojen jälkeen, muutamia vuosia jälkeen, rakennettiin siihen. Silloin siinä oli tavallinen rinne ja siihen tasanteelle, jossa on pelattu lentopalloa, jossa nyt on tämmöistä tasaista, niin siinä oli kaiken kaikkiaan 10 miekkailukatosta, jotka olivat kooltaan 5 metriä kertaa 20 metriä. Näin kertoo tämä Pirhosen kirjoittama kirja. Ja kuten jo kuultiin, niin jokainen miekkaili jokaista vastaan ja Hämeenlinnassa tämä kilpailu kesti tämän vuoksi 9,5 tuntia. Se oli aika tavalla rasittava ja siinähän pyrittiin siihen, että tällä kalvalla, joka tässä nyt on esillä, niin sillä pyrittiin saamaan, ota nyt kunnon ote siitä pisto toiseen yleensä johonkin kohtaan ja silmät ja kasvot oli suojattu tällä kypärällä. Niin sanottu maski. Aha. Tämä on maski. Joo. Ja siinäkin on määrätyt säännöt, minkälainen se maski täytyy olla. Joo, se on Lauri Vilkon maski ja sinun kalpasi myöskin. Kyllä. Millä tavoin kontrolloitiin se, että tuli pisto? Silloin 43 vuotta sitten. Niin, kyllä se oli aika tavalla samalla tavalla kuin nykyisinkin sähköjohto ja myöten tämä impulssi välittyy merkinantolamppuihin, kun tuo kärki painui hieman niin paljon sisään, että kosketus tuli, niin se näkyy sitten lampussa. Oliko siellä johdot sitten? Siellä oli johdot, jotka menivät sitten hihan kautta. Takin hihan tuonne läpi taakse. Sieltä taakse ja sieltä sitten siima lähti ja ne oli sitten semmoisessa kelassa, joka antoi aina sitten... No häiritsikö se millään tavoin se kela? No ei se kyllä. Se oli hyvin herkkää. Se oli herkkä. Ei siihen sotkeentunut Joo. koskaan. No hyvä. Se on ollut niin kuin 0,5 kilon painolla piti. Joo. Se yhdistää tuolla. Niin, Kärki piti mennä ja punnitaan aina ennen ottelua, että se on varmasti kestää sen 0,5 kiloa. Muuten jos se laittaa herkäksi, niin se on pieni hipasukin ottaa silloin. No sinähän olit niin kuin tämmöinen miekkailuekspertti ja olitkin paras muuten meistä niin. Suomalaisista. Ja... Joo, miekkailu on niin helppoa, kun pistää vähän aikaisemmin kuin toinen aina voittaa. Joo, se on hyvä sääntö. Se on hyvä sääntö.
sääntö siinä. Tietysti useat väittää, että se nopeus on siinä tärkeintä, mutta ehkä se ei ole kaikkein tärkeintä, vaan tärkeintä on se ajan valinta, että milloin pistää, koska jos pistää liian aikaiseen, niin silloin vastustaja kerkee väistää, jos pistää liian myöhään, niin se sama juttu, että Odotetaanko vastustajan virhe? Niin, siinä voi sanoa, että niin kuin vanha sananlasku kertoo, että kolmella kenraalilla Ranskassa oli mahdollisuus päästä Ranskan keisariksi. Napoleon oli yksi niistä, mutta yksi kenraali toimi liian aikaiseen ja yksi toimi liian myöhään, mutta Napoleon toimi oikeaan aikaan, että hänestä tuli Ranskan keisari. Tässähän on tämä sitten jo maadotettu, että ei tähän esimerkiksi sattunut pisto, niin se ei. Se ei merkitse. Silloin ei lamppu syty. Niin. Ja sitten tuomarit oli siinä sitä varten, että jos sattui pistämään omaa jalkansa tai sitten siinähän oli maahan, sen mattohan oli maadotettu myöskin sellainen metallimatto, jos pisti ulkopuolelle, niin tuomarit yleensä huomasi sitten, ettei sitä Siinähän pyrittiin jopa tietysti jalkaan jopa varpaaseenkin pistämään, mutta se oli hyvä pistää varpaaseen. Se ei siitä enää sitten ottanut. Se on jo aika taitava pistäjä, joka löytää varpaan siellä. Joo, kyllä niitä. Sitten. Mulla on tässä tämä aukeama. Voi olla, että tämä kiiltää hiukan liikaa, mutta tässähän näitä asuja on siellä. Nämä on Ahvenistolla kaikki kuvattu ja tuossa on tätä rakennelmaa. Ja täällä on tätä rinnettä, jossa on laululava nykyisin tuolla. Ja tämän näköisiä katoksia siellä oli 10 kappaletta. Ja niin kuin kirja kertoo ja muistan itsekin sen niin näistä lavoista tehtiin sitten miekkailun jälkeen tanssilava, suuri tanssilava, siellä oli kovat tanssit. Niin, se voisi vielä tuosta miekkailusta mainita, että sikäli se oli niin kuin ratkaisulaji, että koska jos voitti toisen, niin se oli aina toiselta pois se että kun esimerkiksi ammunnassa voi ja kaikissa muissa lajeissa voi saada saman pisteen, maksimipisteet, mutta tässä miekkailussa, jos voitti siis toisen, niin silloin sai sen. No sinun pisteesi on 24/10. Kerro mitä se merkitsee. Niin, se 10 oli niitä tasapelejä, niin, kaksoispistoja ja 24 voittoa. Oli voittoja. 52 osanottoja oli muuten siinä kaiken kaikkiaan. 51 taisi olla. 50 ottelua. Niin, näin 50 ottelua. Joo. Se oli melko tasan 50%. Että se oli vähän ehkä sikäli, kun tuossa ratsastuksen putoamisen ansiosta varvas mä Olan kanssa koko edellinen yö melkein valvotti, kun mun piti sitä siellä liottaa sitä varvasta, että sekin vähän vaikutti siihen miekkailutulokseen kyllä pikkasen. No siellä oli oma asunsa, oliko tällä asulla jotain erityistä merkitystä, kun siellähän se oli hyvin kireä. Niin, se on aika tukeva ja se on tavallaan semmoinen suojavaruste, koska nythän on jossain miekkailukilpailussa on tapahtunut niin, että tämä kalavan terä on katkennut ja sitten se tynkä on jopa päässyt tunkeutumaan sitten läpi ja siinä esimerkiksi suomalainen miekkailija Vartija kuoli ja sitten on eräitä muitakin tämmöisiä yksittäisiä tapahtumia ollut, mutta se normaalisti tämähän on sen verran sit joustava, että tämä joustaa, taipuu. Joo. Mutta kuitenkin kyllä ne pistot saattavat olla aika tuntuvia, mutta se on hyvin tukeva se itse miekkailutakki, että se ei sitten... No mites floretti poikkeaa tästä kalvasta? Niin, se on paljon kevyempi. Se on naiset yleensä, varsinkin siihen aikaan harjoitti vaan tätä florettimiekkailua, mutta nythän ne on kalvalla myöskin miekkailuja. Ja siinä on vähän erilaiset säännöt. Siinä täytyy pistoalueet on vähän toisenlaista. Joo, vaan ylävartalo. Joka tapauksessa tämä miekkailu näissä Hämeenlinnan kisoissa oli aika tavalla suuri pettymys teille ja meille, koska siinä kävi näin, että siis Rokkahan oli 19 50, se on aika hyvä saavutus vielä. Mutta sitten kävi näin, että Mannonen ja Vilkko oli 37 ja 38, joka oli selvä pettymys, kun ajatellaan sijalukua. He saivat toinen 37 pistettä edelliseen lisää ja toinen 38, joten se vaati aikamoista henkistä keskittymistä. Näin kävi. Sen jälkeen mentiinkin sitten ampumaan, joka oli semmoinen suuri valopilkku, ja Lauri Vilkkohan
siellä pesi koko joukon. Hän voitti tämän ammunnan, joka suoritettiin. Niin, se suoritettiin siinä vesilaitoksen rinteessä, semmoinen sorakuoppa, jyrkkä rinne, jonka pohjalla ammuttiin. Siellä oli katsomo takana. Tästä on hyvät kuvat olemassa tässä kirjassa. Ja se on paikka, jossa tällä hetkellä on Hämeenlinnan tennishalli. Siihen hyvin tennishalli voisi panna seinäänsä sellaisen laatan, että tällä paikalla suoritettiin vuoden 1952 olympiakisojen viisottelun ammunta. Lauri Vilkko siellä todella menestyi ja hänen pistoolinsa on tässä se pistooli, jolla 43 vuotta sitten sinä ammuit ja kerropas nyt tunnelmista niiltä ajoilta. Niin, kyllä ammuntahan on viisottelussa on tavallaan se hermolaji, jossa juuri tässä hermopeli on sellainen, että siinä ratkaisee tietysti myöskin tämä muukin kunto, fyysinen kunto ja tietysti sitten kokemus ja muu taito, mutta erittäin pitkälti se on hermolaji. Ja siinähän on myöhemmin on tullut sitten tämmöinen doping-ongelmatkin ja testit, jolla on pystytty niin kuin rauhoittamaan hermoja tätä ammuntatapahtumaa. Jopa konjakkiryyppy on niin, sellainen, kyllä, joka on tällaisia käytettiin. Ja sitten tunnettu rauhoittava. Yksi vaan. Ja siinähän ammunnassahan ammutaan liikkuvaan tauluun, niin kuin tässä aikaisemmin, tai kääntyvään tauluun, niin kuin aikaisemmin tuli esille. Taulut ovat, kun kilpailijat ovat valmiit, niin siinä annetaan ne tietyt komennot, jonka jälkeen tietyn ajan kuluttua taulut tulevat näkymiin 3 sekunniksi ja ovat aina 10 sekuntia piilossa, ja siksi ajaksi on ase laskettava tiettyyn valmiusasentoon alas, ja näin jatkuu aina 5 sarja, jonka jälkeen sitten tulokset tarkistetaan. Ja matka on 25 metriä, ja siinä vaiheessa näillä pienoispistoileilla joko revolverimallisella tai tämmöisellä, niin kuin tämä on Walter-pistooli, molempia käytettiin. Ja siinä on myöskin sitten asemääräykset, siinä on tämä liipasimen herkkyys. Ne mitataan ja myöskin sitten nämä ortopedikäsi, tämän kahvan osalta on tietyt määräykset olemassa. Mutta omalta osaltani se sitten onnistui, ei ihan täyttä 50 sarjaa ei saanut, vaikka mitä teki. Kaikki meni sitten 49, mutta niin. 40 joka sarjassa ja 1 eikö niin ollut? Niin oli 196. Myöskin sinulta meni hyvin tämä. Siis Lauri Vilkkohan voitti tämän kilpailun, tämän osan aivan reippaasti, mutta sinä olit 10, joka on myöskin hieno saavutus. Sulla oli 184 pistettä tämän muistiinpanon mukaan ja sinulla 181, että tämä meni kaikilta oikeastaan aika hyvin. Ensimmäinen 10.19. Niin mitä sinä muistelet niiltä? No mä muistelen semmoisen jutun, että siihen aikaan kun meillä ei ollut edes henkilökohtaisia aseita, vaan mä sain lainata yhtä hyvää pistoolia sitten tähän olympiakisoihin ja kerkesin pari kertaa harjoittelemaan ennen kisoja, että sen aikaiset olosuhteet oli meillä tällaiset ja toinen, minkä mä muistan aina, niin siitä olisi tullut mahtava tulos minullekin, mutta 3. sarja, niin se meni 9 ja 8 rajalle 10 yläpuolelle. Siinä vaan tuli nostovirheitä, nousi aina pikkusen ylös, eikä nuori mies uskaltanut enää ruveta laskemaan sitä alemmaksi, vaan tähtäsi siihen, mihin se sitten nousi. Ja laukaukset oli siellä 9 ja 8 rajalla, että se 3. sarja pilasi vähän niin kuin koko tulosta. Niin jo. Niin, mulla oli se jännitys siinä, että Halla ampui mun vieressä siinä samassa sarjassa, samassa erässä. Ja
mentiin aika tasapisteissä siinä mutta viimeisessä sarjassa mulla vähän hermopetti, että yksi meni 6. Että mä hävisin Hallanpo 182 ja mä ammuin 121, että aika tasalla, joo, että se viimeinen 6 siinä vähän heitti sitten aika pahasti sitä, mutta noin olosuhteisiin nähden, koska ammuntaa mäkin olin aika vähän harjoittanut. Siinä aina laskettiin kavereiden kanssa, että kun me saatiin Viisotteluliitolta kuukaudessa jotain parilaatikkoa patrona annos, venäläiset ampui saman päivässä. 300 laukausta päivässä. Että siinä on vähän. Mutta on täällä kyllä venäläinen Novikov, joka on lopputuloksissa, hänhän on 4., niin kyllähän tämä on antanut 4. sijan Novikoville tämä ammunta, kuten uintikin, että kyllä kovia poikia ampumaan. Novikovhan oli teidän kanssa täällä pari vuotta sitten, kun te kävitte täällä. 5 vuotta, siitä on jo aika. Niin, aika menee pian. Olitte Ahvenistolla ja Novikov oli täällä muistelemassa. Hän oli puheenjohtaja Viisotteluliitossa, kansainvälisen Viisotteluliitossa siellä. Jaha, hän oli niin suuri herra. Että... Joo, hän oli suuri herra. Joo, no tää oli... Minullahan tässä oli tietysti etulyöntiasema tässä ammunnassa, että se kuului tavallaan sitten jo ammattiin ja oli muutenkin kilpailut sitten ampumakilpailussa Puolustusvoimien puitteissa ja aika paljon, että se oli vähän niin kuin pakko. Joo, pakko ampua hyvin. Niin. No sieltä tuli vähän niin kuin suitsutusta ja sinä sait 1 lisäpisteen ainoastaan aikaisempiin niihin suuriin lukuihin silloin, 10 ja 19. No sitten mennään eteenpäin ja mennään sinne Maauimalaan, josta on aika paljon puhuttu näiden vuosikymmenien aikana ja joka oli pitkään käytössä, jota alun perin ei tehty eikä lopuksikaan sellaiseksi, että siellä olisi ollut lämmitettävä vesi. Siellä uitiin kylmässä vedessä ja mikäli nyt tarkkoja tietoja on käytettävissä, niin veden lämpötila oli 17 astetta tässä Olympia-altaassa, jossa 50 miestä taisteli kullasta ja kunniasta. Niin, nykyisin eivät suostu varmaan altaaseen menemään, ellei ole 27 astetta. No niin justiin, että siinä pitää olla 10 astetta enemmän jo lämpötilaa. Tämähän oli tämä uinnin pituus oli 300 metriä vapaa-uintina ja siinä oli aika suuria tasoeroja tietenkin, jos oli joku lähes ammattiuimari niin kuin joku Novikov oli hyvä uimari, niin hän teki aikamoisen pesäeron muihin. Mutta miltä tämä nyt teissä tuntui? Kerropas sinä ne olosuhteet lähinnä, siis se kylmyys ja muu, vai oliko niin, että se oli etu suomalaisille? Ei missään nimessä etu. Kyllä se on kaikille yhtä hankalaa tietysti se, että jos kylmästä säässä ja kylmään veteen lähdet, niin vartalo on vielä ihan kankea ja noin, että vaikka sitä jumpataan ja verytellään ennen, niin ei ole sama kuin se, että tänä päivänä hypätään 24-25 asteiseen veteen, niin kyllä meidän tulokset niin ne oli huomattavasti tämän kylmyyden takia huonompia, mitä olisi muuten olleet, jos olisi saatu jopa harjoitella lämpöisissä vesissä. Tätähän pidettiin aika hitaana ratana muutenkin. Muutenkin hidas rata. Joo, tehän sijoitutte siellä aika hyvin oikeastaan. Sinä olit 8., 9. ja 11. Että tämä oli tämä oli siis joukkueen kannalta kenties paras suoritus. Niin, tasaisin suoritus. Niin, sehän muistuttava, että me voitettiin siis sekä juoksussa, uinnissa että ammunnassa joukkuekilpailussa. Joo. Saatiin paras tulos kaikista. Niin, sehän auttoi siihen juuri se päätti pronssiin. Aivan. Joo. Niin, tämä uinti, siitä nyt ei ole paljon ihmeellistä kerrottavaa. Muistaakseni toi kirja mainitsi sen, että sääntöjen mukaan Olympia-uimalassa piti olla, tai tässä lajissa piti olla puntilliset uimahousut. En tiedä, pitääkö se paikkaa. Piti olla pikkusen punttia. Niin, se oli sen aikainen sääntö, että se piti olla suora tämä lahje. Nykyisin hän saa käyttää melkein mitä vaan, kunhan uimahousut on jalassa. Minun uintiura oikeastaan alkoi Kannakselta 44, kun joudun Kaukijärven yli uimaan, kun jäätiin mottiin siellä. Ja tavallaan ensimmäinen harjoitus. Se oli vetäytymisvaihe. Niin, silloin oli pakko
pakko tilaa uida, jos meinas selvitä. Ja sitä on jonkinlaisena sellaisena lähtökohtana sitten pitänyt tälle uintiuralleni. Kyllä, varmasti se oli ainakin pronssimitalin arvoinen urheilusuoritus. Se oli ehkä enemmänkin arvoinen. Kyllä, mies säilyi hengissä. Potkua. Joo, tässähän oli tämä, eikös Hall ollut Hän oli voittaja? mestariuimari. Hän oli oikein ammattimies. Kyllä, hän aloitti kans uimarina. Eikös hän ollut Tukholmassa poliisimies myöskin? Ei. Hän on käsityön opettaja. Ai niinkö? Käsityön opettaja Eikö ammatiltaan. hän silloin alkuun ollut? Alkuun oli kyllä. Oli, Kai hän oli. oli. Mä muistan joku kuva, missä on joku poliisi, univormu. Niin, siinä alkuvaiheessa. Olisiko niin, että tuossa kirjassa mainitaan, että hän on ollut meripoliisi Jotain. siihen aikaan, jos on joku tilapäinen tehtävä? Univormu muistaa juuri. Että Hän aloitti nimittäin armeijassa ollessaan tämän viisottelun. Hän on sieltä Etelä-Ruotsista kotoisin niin kuin, ja hänet siellä vedettiin sitten mukaan tähän viisotteluun armeijassa ollessa. Sen mä muistan hyvin, kun on kirjoitettu noissa hänen kirjoituksissaan, ja hänellekin oli ratsastus hyvin vaikeaa alussa. Nämä ruotsalaisethan on menestynyt siihen aikaan niin loistavasti, että täällä oli 4 kultamitalimiestä täällä Hämeenlinnassa, ruotsalaisia kaikki. Hall, Ville Groth, joka voitti Lontoossa, sitten oli tämä Tufelt ja Dyrssen. Uksensärnä oliko hänkin siellä joskus? No, hän ei ollut kai kullalla, mutta 4 kultamitalimiestä löytyi. Ja ne oli kaikki täällä paikalla ja löytyvät tuolta kuvista. No uinti oli tämmöinen ja silloin vielä oli jonkunlainen toivonkipinä kai olemassa, että mitali saattaisi tulla, kun siirryttiin uinnin jälkeen viimeiseen lajiin ja sehän oli 4 kilometrin maastojuoksu, joka oli aika raskas kai, koska Ahveniston maastohan on aika kumpuilevaa, sieltä ei semmoista tasasta maata löydä ja siinä näiden tulosten perusteella, jotka voi laskea, niin siinä vaiheessa te olitte 18 pistettä USAta jäljessä 4. Joten tämä maastojuoksu muodostui aika tavalla ratkaisevaksi lajiksi ja todella pojat tiesivät tilanteen ja menivät 2 pistettä USAn ohi ja tällä se pronssi tuli. Kyllä, se oli ihan viimeisen. Joo, siinähän kävi niin, että Mannonen juoksi 4. Sinä olit 5. ja niin kuin täällä lunttilapusta selviää, niin Rokka oli 20. Ja mikä merkitys tällä nyt sitten oli tällä lähtöjärjestyksellä esimerkiksi? Mitäs sä, Rokka, sanoisit? Niin, mä en muista monesko mä olin siinä juoksussa, oliks mä toisena, muistaakseni. Oliks mä viimeisenä? Ei, Lasse juoksi viimeisenä. Mä olin toisena. Ensimmäisenä sä taisi lähteä. Jaa. Niin, siis sinä olit takaa ajettava. Joo, väliajat tiedossa. Kyllä, se kannustus, jota sieltä sai matkan varrelta, niin se auttoi kyllä aika paljon, koska siinä loppuvaiheessa oli aika väsynyt jo. Että sen mä muistan vaan, että joku huusi sieltä aina radan sivusta, että kiristä. Että Sinähän jouduit juoksemaan saman paikan ohi suunnilleen samalla kohtaa, missä hevosen selästä putosi. Järvenrantaa, kun tuli se maastolenkki sieltä. Joo. Mutta se meni hyvin kuitenkin. Joo, aika piippuun siinä meni, mutta kuitenkin jakso sitten. No sinä lähdit sitten viimeisenä vai? Tai aika lopussa? Joo, loppuvaiheessa oli. Joo. Ja maastohan oli se oli raskas. Se oli vaativa. Käytiin viime. Joo, kävelemässä huimassa. Ylämäki aika. Kävitte sen lenkin sitten läpi. Ei koko lenkkiä ihan, mutta tutkailtiin sitä. Niin tuossa sanotaan tuossa kirjassa, että korkeusero oli 30 metriä. Siellä oli yksi niin jyrkkä mäki, että sitä käsillä melkein sai auttaa. Mutta se ei ollut pitkä onneksi, mutta kuitenkin se oli niin jyrkkä. Ihan joo. Ehkä aloitin vähän varovasti ja oli ihan semmoinen mielikuva, tai oikeastaan sanoikin, siellä oli näitä väliaikapisteitä sitten ja siellä oli eräitä, onkin sitten näitä puolustusvoimien upseerikavereita siellä ja
siinä kävi niin, että me aloitin kohtuullisen varovasti, mutta siinä väliajan antaja antoikin sitten, että tähän täytyy saada vauhtia. Ne antoi minuuttia huonomman väliajan kuin mitä oli. Ja se tavallaan niin kuin siinä säikähdin ja rupesi prässäämään sitten liian kovin. Ja juuri se kova nousu, niin minä ajoin siinä sitten itteni ihan piippuun. Ja hyvä kun maaliin selvisi. Niin, sä annoit kyllä kaikkes varmaan. No, se oli pakko, kun meillä oli tämä yhteinen projekti. Aika kaikki annoitte kaikkenne. Siihenhän kisa päättyi sitten tähän aliin tuloon. Ja tässä mulla on tämä taulukko, niin siinähän Benedek tuli toiseksi. Mutta MacArthurhan oli tämä amerikkalainen, kun se voitti. Hänhän oli heidän estejuoksu. Joo, estejuoksujoukkueessa. Mutta hänhän ei ole sijoittunut 10 parhaan joukkoon tässä kokonaiskilpailussa. Hän oli nuori mies. Juoksussa oli tavallaan sitten juoksu voitti. Niin, voitti. Juoksuekspertti. Oliko Hall toinen vai kukas? Ei, kun Hall oli 8. Joo, ei Hall ollut. Siinä oli Benedek oli aika hyvä juoksija. Niin, Benedek tuli toiseksi. Joo. Ja Benedek hän tuli myöskin kisassa toiseksi. Kyllä. Ja Zondi 3. Hall voitti, mutta miten nykyisin tämä matka? Mainitsitko sä äsken jo sen pituuden? Se on sama. Se on sama edelleen. Uinti ja juoksu ovat aivan samoja. Joo. Onko siinä näitä korkeusero tai muita määräyksiä tarkistettu? Ei ole. Ei. Se on ihan selvä murtomajuoksu. Se on murtomajuoksu. Mutta nyt on siis, lähdetään kai paremmuusjärjestyksessä sitähän käytettiin. Vaan siis noin numerojärjestyksessä. Siinä suositaan niitä, jotka on vähän huonommin mennyt vai? Ei, kun nyt päinvastoin. Nythän ne on siis tämä Gundersen menetelmä, jossa kilpailua 4 lajin jälkeen johtava lähtee ensimmäisenä. Ja sen jälkeen niin monta sekuntia myöhemmin, kuinka monta pistettä on jäljessä. Ja nyt jos katsotaan, jos maastojuoksu on viimeisenä lajina, nykyisin se ei tarvitse olla. Nyt on useasti ratsastus viimeisenä lajina. Niin silloinhan, jos se on viimeisenä lajina, niin se, joka tulee maastojuoksussa ensimmäisenä maaliin, niin se on kilpailuvoittaja. Yleisön kannalta hirveän mielenkiintoinen yleisön kannalta. Ei, se Gundersenin menetelmä sopii muuhunkin kuin yhdistettyyn kilpailuun. Kyllä. Joo, aivan erinomaisesti. Niin, tässähän kävi sitten sillä tavoin henkilökohtaisessa kilpailussa, että Ruotsin Hall voitti, hän sai sieluvukseen 32. Ja sitten tuli 2 unkarilaista, Benedek sai hopeaa ja Zondi pronssia, ja heidän sieluut oli 39 ja 41. Sitten 4. on Venäjän Novikov 55 ja sitten Olavi Mannonen 62 ja 6. Denman. Niin, Denmanhan hän oli, amerikkalainen, 62 myöskin. 7. oli Lauri Vilkko, 63, että teillä oli 1 piste eroa tässä. Ja näin sitten kävi, että henkilökohtaisessa kilpailussa ei tullut mitalia, vaikka nyt tietenkin ennen kisoja sitä kovasti odotettiin. Pidettiin jopa todennäköisenä, että sieltä tulee jonkinlainen henkilökohtainen mitali, mutta kyllä kai siinä aika suuri syy on sillä miekkailulla, että se antoi näitä sielukkupisteitä liian paljon. Mutta sitten tämä ilonaihehan on tietenkin se, että joukkuekilpailussa Suomi sai pronssia, sen voitti Unkari, jonka 2 miestä pääsi jo mitaleille. 166 pistettä, Ruotsi oli toinen, 182 pistettä, ja Suomi siis ohitti USA:n tällä maastojuoksulla, sai 213 pistettä, kun USA:lla oli 215 pistettä. Joten tämä teidän loppurutistuspojat, niin sillä se mitali tuli loppujen lopuksi. Kyllä kai näin voidaan tulkita, ja tiesitte hyvin, kun maastojuoksun lähtölaukaus pamahti, mistä on kysymys. Näin tässä kilpailussa kävi, mutta niin jos nyt mennään vielä sitten näihin mitalien jakoihin, niin tehän saitte sitten, kun Olympiatulihan paloi siinä Ahveniston järven rannalla, joku 10-15 metriä järven rannasta, missä nyt on parkkialue. Siinä oli torni, jossa Olympiatuli oli palanut jo avajaisista alkaen 6 päivän ajan. Ja sen vieressä oli sitten tämä palkintokoroke.
joka on Hämeenlinnan museossa tällä hetkellä, kuten on myöskin tämä Olympiatulen laitteet ovat siellä tallessa. Siellä on myöskin muuta materiaalia jonkun verran. Ja siinä te sitten seisoitte pallilla pronssimitalit kourassa. Silloinhan ei pantu kaulaan. Ei, ne on noita mitalleita, kun tuossa pöydällä on No niin. nähtävänä, että se on käteen annettava mitalli vaan. Näytäpäs vaikka tuonne päin sitä niin, että se on samanlainen kuin mitä kuka tahansa pronssimitalimies sai vuoden 1952 kisoissa. Se on Kyllä. aivan sama mitali. Ja tässä sitten on toinen mitali, joka on Niin sanottu osanottajamitali Helsingin kisoihin. sen sai jokainen osanottaja tällaisen pronssisen tyyppisen mitalin ihan tämmöiseksi muistomitaliksi vaan. Ja täällähän on pöydällä sitten näitä. Tämä oli rintamerkki, puvun rintamerkki tämä. Minkälainen tässä. puku teillä oli? Saitteko te niin kuin oikein semmoisen siviilitakin ja housut vaan? Kyllä, puku päällä oikein. Oikein puku Oikein päällä. sininen. Se kaikkien Yksirivinen puku. Suomen olympiajoukkueen puku. Joo. Tässä on sitten rekvisiitta. Tämä oli rintamerkki, jota käytettiin puvussa, mutta siinä oli sitten eriväriset nauhat alla, joka sitten kuvasi mitä mitä lajia. Kilpailija vai toimitsija vai? Kyllä. Tai mikä laji oli? Mikä laji oli. Ja No kuule, sitten täällä kun on mihin lajiin nämä liittyy? Nämä on sinun näitä. Tää rinnassa mä sitten urheilin koko kisojen ajan. Siis se oli sama numero. Sama numero, oma numero 49. Joo. Ja en voi olla mainitsematta tästä, että kun sitten mentiin Melbournen kisoihin ja sain numeron 9 rintaani, niin heti ajattelin, että aha, 9 on mun onnenlukuni. Ja niin se sitten kävi. Joo. Hyvä. Niin sä sait Melbournessa hopeaa. Näin on. No niin, joo. Siinä se onni tuli sitten mukaan. Me ollaan nyt käsitelty tämä varsinainen kilpailu sellaisena, kun se tässä tilaisuudessa nähtiin ja kuultiin teidän mielipiteitänne siitä. Mutta jos palataan vielä takaisin, niin kun Ahvenistolla oli kilpailupaikka, siellä oli todella kaikki kilpailut lukuun ottamatta sitä ratsastuksen lähtöä, joka oli täällä Pullerinmäellä, Pullerin kentillä. Ja Niin. ammuntakin oli siinä tuntumassa. No se oli Ahveniston aluetta Joo. kuitenkin, niin se oli siinä Paukkulan vieressä. Olympiakylä oli myöskin Hämeenlinnassa näissä kisoissa. Helsingin Olympiakylähän oli Käpylässä. Sinne rakennettiin uusia taloja ja se aidattiin ja siellä oli liput ja muuta tällaista rekvisiittaa. Hämeenlinnan olympialaisten olympiakylä oli Aulangolla, jossa majoitus oli Kataistossa, joka oli vanha rakennus. Tietenkin hotellissa oli majoitusta. Ja sitten sinne rakennettiin venäläisiä varten tämä Kuusisto, joka siellä vieläkin on tämmöinen parakkityyppinen matala rakennus. Sillä venäläiset, jotka olivat ensimmäistä kertaa kisoissa mukana, he olivat kenties jollakin tavoin varovaisia kaikessa ja halusivat tämmöisen eristetyn maja-alueen, joka kaiken lisäksi aidattiin. Siinä oli aita ympärillä ja heillä oli oma keittäjä mukana, omat ruuat ja he olivat niin kuin omassa maailmassaan. Kun taas muut elivät enemmän tämmöistä yhteiseloa. Ja miten teillä majoitus oli siellä muun muassa? Niin meillä oli siinä aika lähellä sitä venäläisten, eikö se ollut Joo, siinä se oli se aika- Kataisto. Joo, ja Joo, siinä se- oli kai muistaakseni siileläisiä, ketä siinä oli. Siinähän oli useampia parakkeja. useampia. Siinä oli ainakin kolme parakkia oli Me silloin. oltiin Manosen kanssa samassa Samassa huoneessa. huoneessa. Joo. oltiin. Niitähän ei ole enää. Ei, se on Mutta vain tämä yksi. venäläisten on siellä. Joo. Joo. Mutta et siinä oli Joo, parakkeja, ihan siellä oli tyydyttävä. joukkueet oli sinne majoitettu niihin parakkeihin. Miellyttävä majoitus. No missä te söitte? Aulangolla. Aulangolla syötiin. Siis hotellissa? Joo. Kyllä. Joo. No joka tapauksessa niin tämmöinen kisoihin valmistautuminen edellyttää harjoittelua myöskin edeltävinä päivinä. Niin minkälaiset olosuhteet siellä oli, Lauri, sinun mielestäsi harjoitteluun? Kyllä meillä olosuhteet tämmöiseen viimeistelyyn siellä olivat aivan hyvät. Siinä oli lähellä pistoolirataa ja sitten liittyy kans, oliko se nyt Aulangon vai onko se Hämeenlinnan kaupungin tämä uimapant, missä oli sauna Niin. ja uimarata. Tästä kannattaa kertoa kyllä, että kun olympiauimarit harjoittelivat
uintia 300 metriä varten siellä Vanajaveden rannalla, missä oli sauna, niin kerron nyt siitä paikasta vähän. Kyllähän se tietysti harjoittelu, se oli enemmän sitten semmoinen saunauintipaikka, eihän siinä ollut ratoja eikä mitään tällaisia käynyt. Se oli Vanajavesi. Se oli vaan uiskentelua sitten Vanajavedessä ja ei se vesi niin lämmintä ollut sielläkään. No veteen pääsi, se oli oikeastaan niin kuin ainoa sitten, että elementti tuli tutuksi, mutta ei siinä tietysti tämmöisestä harjoittelusta, eihän siinä ollut minkäänlaisia kääntölavoja eikä ratoja tämmöisiä kuitenkaan. No otetaan sitä uinnista välillä. Niin, minusta se oli sellaista rentouttavaa olla viileässä vedessä välillä. Joo, ja saunaa siellä ja muuten se, niin kuin mä mainitsin aikaisemmin tuossa jo, niin se minusta oli suurimpia virheitä se, että vedettiin liian pitkään se harjoitus, että olisi pitänyt viikko pitää vähintään väliä. Mä muistan yhden harjoituksen, kun vedettiin sinne Aulangon mäelle, se mäki, jonne mennään sinne näkötornille päin. Niin Olli sammu puolessa välissä mäkeen melkein, mä vedin mäen päälle, että mulla oli sen verran parempi kunto viikkoa ennen olympiakisoja. Se oli suuri virhe, olisi viikko pitänyt tyhjennysharjoitus. Oli vähän liian myöhään suoritettu tyhjennysharjoitus. Toinen oli se minusta, mikä nykyään on otettu huomioon, että siellä henkinen valmentautuminen puuttu meiltä kokonaan. Että siinä olisi pitänyt olla enemmän. Larkas oli kyllä, mutta se jäi minusta liian vähäiseksi. Olisi pitänyt niin kuin enemmän sitä henkistä puolta. Sehän johtui siitä, että Larkas itsekin pyrki olympiakisoihin edustajaksi. Hän oli vielä karsinoissa mukana samana vuonna. Hänhän oli Berliinissä. Lontoossa. Hän oli Lontoossa. Mutta ei Berliinissä. Ei Lontoossa. Tämä niin kuin meidän valmentautuminen oli siis semmoista vähän omatoimista koko ajan, että siinä ei ollut semmoista johdettua. Keskenämme suunniteltiin ohjelmat ja muuta. No mitenkäs se miekkailuharjoitus siellä Aulangolla? Oliko siihen mitään katoksia? Eihän siellä muistaakseni mitään sellaista, että se oli sitten vaan tämmöistä liikettelyä. No ulkonahan siinä Alaimo oli vaan mukana, että se oli minusta suurin virhe, että Alaimo oli vielä niin lopussa mukana. Siis ei pidä oppituntia ottaa muutamaa päivää ennen kisoja. Ihan rauhoittaa loppu siinä. Onko se unkarilainen? Hän oli italialainen. Oikein hyvä opettaja siis, että se oli meille monta vuotta oli suureksi hyödyksi. Joo. No hevosiahan teillä ei. Ei siellä enää tarvitse niin lopussa ratsastaa. Että. Niin, se miekkailusta vielä voisi sanoa sen, että se Alaimon merkitys oli siinä suuri, että jos saa sen teorian oikein hyvin opittua, niin yleensä se on miekkailu silloin kesti 12 tuntia. Et puoleen väliin mennessä kaikki oli suurin piirtein samoissa pisteissä, mutta sitten kun tuli se loppu, niin ottelijat alkoi väsyä ja silloin se tekniikka ei pitänyt enää niin hyvin niiltä, jotka ei ollut saanut hyvää koulutusta siinä. Niin siinä vasta ratkaistiin sitten se miekkailun voitto siinä loppuvaiheessa, että kuka pystyi pitämään se asennon ja ne kaikki säännöt mielessä, niin se pystyi vetämään sinne sitten parhaat pisteet. Joo. No olitte sitten tekemisissä muiden joukkueiden jäsenten kanssa? No voin niin kertoa, että kyllä siellä tuli niin hyviä ystäviä, että viime kesänä viimeksi tapasin Neuvostoliiton joukkueen johtajan Bobrovin, joka asuu täällä Pietarissa, että kävi hänen luona ja ollaan jatkuvasti kirjeenvaihdossa. No siitä huolimatta, että ne oli eristetyllä alueella siellä, niin kuitenkin kilpailupaikoilla tavattiin ja siitä alkoi ystävyys. Niin oliko ne ruokailussa sitten mukana, kun tuossa kirjassa lukee, että ne oli oma heittäjä? Venäläiset eivät olleet. Niin. Mutta siis nämä muut. Kaikki muiden kanssa oltiin. Ei venäläisten kanssa ei ollut. Tämähän oli siitä ihmeelliset kisat, kun oli 15 joukkuetta ja vielä useammasta maasta oli väkeä. Niin Euroopastahan ei ollut kai kuin 6 maasta oli joukkue, mutta Etelä-Amerikasta oli Brasilia, Argentiina, Chile, Meksiko ja USA tietenkin oli, mutta Euroopassa oli sen verran vähän kai vielä harraste. Unkarihan tietenkin oli. Unkari, Neuvostoliitto, Saksa, Ruotsi, Saksa, Englanti, Ranska.
Englanti ja Ranska. Olivat mukana. Siinä se olikin sitten. Joo, se oli toisaalta ihmeellistä, että Melbournessahan vaan oli 36 osanottajaa. Joo, Se oli ihmeellistä, että sitten kuitenkin vaikka Helsingissä Helsingissä, oli oli enemmän 51. Joo. Että ne Etelä-Amerikan maat eivät Joo. sitten tulleet sinne jostain syystä. Joo, siinä oli se Unkarin sotakin just sitä ennen. Niin oli sekin. Sehän oli erikoista, että kun Melbourneen mentiin, niin luultiin, että Kaavor Benedek on kuollut sodassa. Täällähän oli lehdissä sellaiset kirjoitukset, mutta kuitenkin hän ilmestyi sinne kilpailupaikalle sitten ja korjattiin. Mikä että ei se mies menestys ollutkaan. oli? Hänen menestys ei ollut oikein hyvä siellä. Sen nyt ymmärsi, heillä oli toi vaikeuksia tietysti harjoitella sen sodan takia. Kyllä, ja sehän on sikäli merkityksellinen tämä Melbournen olympiakisapaikka. Olympiakisat, että Unkari, joka oli voittanut kultamitalin jalkapallossa, niin siellä hän loikkas, puskas ja nämä Hidekuti ja ketä siellä oli näitä ja jäivät ammattilaisiksi sitten tänne länteen. Joo, no nyt sitten jos vielä sanotaan nyt lopuksi, totta kai me voidaan keksiä vielä mukavia keskustelun aiheita, mutta jos me kootaan tätä asiaa, niin tulevaisuus teidän mielestänne on tällä nykyaikaisella viisottelulla tänä päivänä, jolloin Suomen menestys esimerkiksi ei ole kovinkaan suuri ollut viime kisoissa. Minkälainen tulevaisuus sillä on Suomen kannalta ja miten yleensä? Mitä mieltä te olette? Me kuultiin jo äsken, kun sinä kerroit sen, miten nämä lajit on muuttunut ja välineet. Niin, kansainvälinen viisotteluliittohan pyrkii tietysti jatkamaan viisottelua sellaisena kuin se on tänä päivänä mahdollista. Mutta sehän on ollut ihan siis niin kuin kriittisessä tilassa, että pääseekö se enää mukaan olympiakisoihin. Ja sen takia tätä ohjelmaa on jouduttu niin kuin muuttamaan televisioystävällisemmäksi, jotta se voidaan jopa läpiviedä yhdessä päivässä. Ja etenkin niin kuin loppukilpailu sanotaan, että siinä on alkukilpailu, jolloin ne kilpailevat erissä ja sitten molemmista eristä tai jos on useampia eriä pääsee määrätty määrä siihen loppukilpailuun. Niin näin tämä loppukilpailu voidaan viedä yhdessä päivässä läpi. Ja se on tänä päivänäkin yhtä raskasta se varmasti se kilpaileminen, kun uidaan samana päivänä, kun juostaan ja miekkaillaan ja niin päin pois. Mutta lajeja on niin paljon sitten korjattu, että niitä on lyhennetty. Siis että ei sen aikaisilla säännöillä, mitä meillä oli, niin olisi millään pystytty yhdessä päivässä viemään, vaikka ei käy yhdessä vuorokaudessa. Hyvä, kun vietiin miekkailun läpi yhdessä päivässä. Näin on. Niin tuossa tullessa keskustelimme siitä, että laji on oikeastaan täysin toinen kuin mitä se oli silloin, kun otettiin silloin vanhaan hyvään aikaan. Että se on tietysti meidän tämmöinen subjektiivinen käsitys, mutta on se niin paljon muuttunut, että ei oikein sitä tunne enää omakseen, mutta saa nähdä nyt, se on tietysti valitettavaa, jos se jää olympiakisoista pois. Sehän on yksi niitä vanhimpia olympialajeja. No, kyllä. Ole hyvä. Niin on, mä lukenut lehdestä myöskin, että joukkuekilpailu varsinkin on uhanalaisena, että koska tulee niin paljon uusia lajeja olympialaisiin. Mutta se olisi minusta vahinko, koska tämä paroni de Coubertin, joka tämän viisottelun keksi siihen, joka piti olla niin olympialaisten kruunu, jossa siis kaikkia mahdollisimman monta lajia niin kun on edustettuna, niin jos se poistettaisiin, niin se olisi sikäli vähän niin kuin historiallinen vääryys tai miten se sanoa. Ken elää sen näkee. Ken elää sen näkee. Mun täytyy kertoa, että mullahan on hyvä ystävä virolainen, Peets, joka siihen aikaan kilpaili, kun mekin kilpailtiin. Ja hän on ollut päävalmentajana nyt jo Virossa monta vuotta. Niin muun muassa justiinsa toissa päivänä he olivat matkalla Budapestin Cup-kilpailuun Helsingin kautta. Ja heillähän on siis tämä Tiedemann siellä kilpailijana, joka on Cup-kilpailussa välillä ensimmäisenä, välillä toisena, että hän on niin hyvä viisottelija, että kiertävät ympäri maailmaa koko ajan. Joo. No hyvä. Joka tapauksessa te niin näytätte tuommoista valonpilkahdusta kuitenkin, vaikka tämä on muuttunut nyt ja muuttumassa todella semmoiseksi televisiolajiksi, niin kuin sä sanoit äsken. Että siinä suurelle yleisölle tarjotaan paljon hyvää urheilullista nähtävää lyhyessä ajassa. Et siinä ollaan sitten ihan uuden lajin kanssa tekemisissä. Toivotaan, että tällä
tällä tavoin asia edistyy ja pysyy hyvinkin pinnalla, sillä kyllä se on ihan selvä rajujen miesten laji, ei sille mitään mahda, siihen ei joka ukko uskalla edes lähteä. Jos sitten puhuttaisiin vielä tästä teidän esineistöstä, jota tässäkin nyt on niin jos ajatellaan, että Hämeenlinnan kaupunki tai perinneyhdistys lähinnä, joka on perustettu, voi perustaa tällaisen perinnehuoneen, tai sitten niin, että saadaan vaikkapa Hämeenlinnan museoon tällainen muutamien kuukausien näyttely tästä tapahtumasta, niin minkä verran teillä on materiaalia olemassa? Tässä me nyt nähdään osa siitä, mutta löytyisikö vielä jotain muuta? Valokuvia tietenkin löytyy. Lauri Vilkolla on aivan loistavat valokuva-albumit, joita on käytetty tuon kirjan. Teilläkin on varmaan myöskin, mutta sinun oli tätä kirjaan tekoa varten täällä nähtävänä. Ja valokuvathan kertovat hyvin paljon. Ja asiakirjat ja kaikenlaiset liput ja laput, jotka liittyy, niin käydään kierros läpi. Onko sulla? Kyllä mä oon yrittänyt säästää, mutta valitettavasti ei ole kaikkia säästynyt. Että, niin kuin täällä on nyt mukana noita lappuja ja muuta, niin ne on kyllä sitten käytettävissä, jos tällainen museo tai joku näyttely avataan, niin kyllä mä kaikki mitä mulla on, niin mielellään tuon tänne. Niin, valokuvia tietysti on ja sitten joitain noita. Mulla on muun muassa olympiavyö, joka liittyy siihen pukuun. Se on säilynyt, siinä on olympiasolki. Ja renkaat siinä. Joo, renkaat siinä, se on säilynyt ja sitten jotain osanottoja, passeja ja tämmöistä, mutta ei niin kovin paljon, mutta kuitenkin jotain on. Löytyy. Niin, minulla varmaan on vielä tämä murtomaajuoksun tai juoksuasu on tallessa. Se oli esillä, kun meillä oli Tuusulan 350-vuotisjuhlallisuudet viime niin se oli jo vähän sen verran kutistunut, että se oli minun kummipoikani pojan päällä sitten tämmöisessä esittelykulkueessa tämä. Onko sulla kilpailunumeroita tällä? Kilpailunumeroita? Kyllä niitä löytyy. Ja miekkailupuku on myöskin on tallessa vielä. Mutta uimahullusta en kyllä tiedä, löytyykö semmoista. Puntilliset uimahullut. No niin. No hyvä. Tänne Hämeenlinnaan perustettiin tällainen olympiaperinneyhdistys, joka on hyvin, sanotaan nyt, arvovaltaisesta joukosta koottu, koska siellä on molemmat kaupunginjohtajat ja kaupunginhallituksen puheenjohtaja muun muassa, ja hyvin myötämielissä tämä suhtautuminen tähän asiaan tällä hetkellä. Tämä olympiaperinneyhdistys pyörii lähinnä oman asiamiehensä Kalevi Rajalan toimesta, ja muun muassa on täkäläisen hämeenlinalaisen kaupunkiuutiset lehden palstoilla saatu tämmöinen haastekampanja aikaa, jolla saatiin 200 000 markkaa rahaa. Ja tarkoitus on saada nämä Ahveniston laitteet ja maauimala ja tietenkin pukuhuoneet ja tämä johtotorni sellaiseen kuntoon, että ne palvelevat paremmin siellä olevia ja käyviä. Tämä olympiaperinne tietenkin on myöskin muuta kuin näiden laitteiden kunnostamista ja säilyttämistä Ahvenistolla. Se on esimerkiksi tällaisen näyttelyn muodostamista ja muutenkin asian esilläpitoa. Ja jos minä nyt kysyn teiltä, mitä mieltä te olette tämmöistä asiasta, niin te tietenkin vastaatte myönteisesti, että totta kai se on hyvä, että olympiaperinnettä vaalitaan. Mutta jos mä esitänkin kysymyksen näin päin, että jos me tarvitaan teitä joissakin tilaisuuksissa, niin oletteko te valmiit lähtemään mukaan tänne Hämeenlinnaan tarvittaessa? No miksi? Niin kauan kuin henki pihisee, niin kauan ollaan mukana aatteessa. Kyllä varmasti on. Todettiin tuossa, että ollaan sen verran hyvässä kunnossa vielä, että kukaan ei tullut kepin kanssa, puhumattakaan pyörätuolista tänne. No niin joo. Jos vielä jatkossakin niin te olette käytettävissä. Sen verran, että liikkeelle päästään. Niin, että liehuttamaan olympialippua täällä näillä kulmilla, koska se on sen verran harvinaista, että Suomi ensinnäkin on saanut olympiakisat vuonna 1952. Todennäköisesti me ei saada koskaan enää niitä. Maita on tullut lisää ja
ja juostaan paljon lujempaa niin kuin eilispäivänä. Nythän tänään on 9. päivä kesäkuuta 1995. Eilen katselin Eurosportin lähetyksessä illalla myöhään, juoksi se Kiptanui uuden maailmanennätyksen 5000 metrillä 12.56 ja risat. Ai se, Se on niin mahtava tulos, että ei sitä voi enää tajuta, että muut maat tulevat mukaan myöskin tämänlaatuiseen urheiluun. Tervetuloa vaan kaikki tietenkin, mutta se vähentää meidän mahdollisuuksia päästä mitaleille ja tehdä maailmanennätyksiä, kun ollaan tällä tasolla. Mutta joka tapauksessa niin me ollaan tänään tässä yritetty palata Hämeenlinnan nykyaikaiseen viisotteluun ja sen tapahtumiin urheilulliselta kannalta katsottuna. Ja tässä yhteydessä kiitokset teille, että olette vaivautunut tänne Hämeenlinnaan ja tämän 1,5 tunnin ajan keskustelemaan tästä teemasta. Tämmöinen taltiointi, joka me on tänään tehty, niin se on tänään jo arvokas. Mutta kun mennään vuosikymmeniä eteenpäin ja vielä enemmän, niin sen arvo nousee huomattavasti siitä, mitä kenties kaikki pystyvät edes arvioimaan. Kiitoksia teille. Ilo on meidän puolellamme. Me oli mukava tavata taas tämä vanha porukka. Ei me niin kovin usein yhdessä ehditä olemaan, mutta tietysti yhteyttä pidetään, mutta tämmöinen muisteluhetki on kovin mukava. Niin, se on tapahtunut jo pari kertaa ennenkin Hämeenlinnassa. Kyllä. Joo, kiitokset. Kiitos.